nyt oli bangeri kojas, vihulaikka aika loppuu, mutta kuningatartorni taistelut siirrytään vähän lisää kuningattaria ja tässä kovat ahistot kattoo, ettei tutta. No on nyt taas suoraan, ettei nyt vaan osu näihin. Niin, epic koijaukseksi mä halusin siis tornin käyttää tähän. Niin, kusetellaan vihu tonne, kun sille ei ole aikaa miettii japoks. Ai nyt. What? Sieltä tuli jotain epätoivosta. Oho. Ei se mitään. Tästä jos meinaa klutsaa, niin aika... aikamoinen. Nonne. Chop chop. Siitä YouTube.